Ei oo kahdenlaista kohokohta. Mä muistin yhdessä videossa korkeatat kuitenkin. Muistittaa se. Petin tehdä, ei muista varmaan. Joo. Ei sitä meillä ole mitään piti mulle, hei. Meni toi koulu. Ainoa. Sori. Pistä pääsy. Kumpikin, pistä. Voi perkele. No pentele. No pentele. Kyllä onko se? Antele, arriba. Ratas las culebras. Tiedätkö mistä nuo kaksi ääntä oli äsken? Vasen. Sanokko, että ready. Anna mennä. Pero onko mahdollista? Hei. Eli juorit saatana idiootti. Ei vedä rinkkiä. Hei, en minä oo. Se on valmentaja. Haha, se pääsit messiin. Fuck you, fucking dickhead. No oli yritys juoda puukkaa. Eikä olla rinkillä penaa. Sä oot mun valmentaja, hei jätkää. Meininkiä messiin. Meni penaa meininkiin. Hei. Mikä on, kun ei pullosta vähene mitään? Oi saatana. Liian vauhdista. Oli vitun paskan maku. 3 huikalla, 3 drinksiä tässä. 2 left. Eikö se biisi mukaan 4? Vai 4 kyllä? Joo. Keskitys nyt tarvii. Okei. Äläkä saatana levitä ympäri tätä kättä. En mä levittänytkään. Hei. Valmentava, se pitää saada tahtia mulle, hei. Tietenkin mulle onnistuu. Tahtia jättää. Tahi mukaan jättää, hei. Sä näytti mulle tahia. Sulla on kokemustakin, hei. On joo, syyppää. Sulla olisi tuossa 2 yritystä jäljellä. Ota vähän aikaa. Sinne se jäniitti nyt saatana. Se oli sylkäisemmässä osassa. Siis se sillä vähän sylkäisemmässä. Sieltä mikä tulee se P-sylki siihen. Ei se nyt Airfoamin pinsittiä saa olla, ne on vähän semmosia pinsittiä. Mulla ei kuitenkaan niin paljon seksikkäitä ole kuitenkin niitä, mutta... Ja sulla löytyy ihan kuva suori. Hei, katsotaan tota hei. Vähän messiin penaakin. Ei jaksa nyt. Onks 2 leftaa penaa? Älä nyt tuu tänne sitä kaata. Nyt löytyy. Wow. Onks mulla niinku enää 1 lefta? Joo, tosi sitten vielä vetää. Mä käyn yhden. Muut työt, eiks sinun muut työt? Kuinka sä pelaat 7 vai ristis, siis pakurua?
Nuorisot on oikein taiteelliset vielä. Joo. Ei vittu. Tuossa pyörii päät kattoo. No niin sinne se